Moni kokee nykyajan deittimaailman aika haastavana. Ja lisäksi ehkä moni kokee myöskin semmoista vähän irrallisuutta ja ehkä yksinäisyyttäkin. Olisi mukava löytää uusia ystäviäkin elämään, uusia ihmisiä. Mutta myöskin se, että se parisuhteen löytäminen voi olla tosi haastavaa. Ja sitten mitä mä monta kertaa olen tässä ajatellut viime aikoina, niin on ehkä vähän nurinkurista myöskin se ajatus minun mielestä, että ajatellaan, että se löytyy sillä yhdellä tapaamisella tai nettikeskustelulla, niin mä luulen, että tosiasiassa se tarvii vähän enemmän aikaa. Ja olipa kerran sinkkuilloissa, niin tällä hetkellä on näitä live-iltoja, joissa päästään tutustumaan vähän paremmin. Se on semmoista aitoa kohtaamista. Ja ne on tosiaan ohjattuja iltoja. Ja nyt kun ne on ohjattuja iltoja, niin ne on sillä lailla tosi turvallisia. Siinä on helppo tulla ja siellä on helppo olla. Sun ei tarvitse itse miettiä sitä, että kenen kanssa sä juttelet tai mitä sä juttelet. Että mä oon oikeastaan aika kattavasti suunnitellut sen illan kulun. Ja ne on räätälöityjä ryhmiä. Eli yhdessä ryhmässä on aina semmoinen 8-10 sinkkua, eli kuitenkin ryhmä pidetään aika pienenä. Ja sitten siellä on naisia ja miehiä suunnilleen saman verran ja suunnilleen samaan ikäryhmään. Eli mä oon tässä päätynyt siihen, että se olisi noin 10-15 vuotta se ikähaarukka, missä on aina niin kuin samassa ryhmässä olevat ne sinkut. Suunnilleen. Ja täällä pääsee sillainen tutustumaan ja ne tehtävät on sillä tavalla aika kuitenkin avoimia. Eli sä voit itse päättää sen, että minkä verran sä annat itsestäsi. Eli jos sä haluat antaa vähän syvällisemmin, niin se on mahdollista. Mutta jos sä haluat olla vähän niin kuin enemmän pintatasolla, niin sekin on ihan mahdollista. Että sekin tuo semmoista turvallisuuden tunnetta. Ja me tutustutaan ensin vähän niin kuin pienemmissä porukoissa ja siitä sitten mennään vähän niin kuin syvemmälle tai ilta etenee sitten vähän eri tavalla, kun päästään vähän tutustumaan enemmän. Mutta jotta tämä jäisi yhteen kertaan, niin näiden live-iltojen lisäksi, tai ensimmäisten olipa kerran iltojen lisäksi, on tämä jatkopiiri. Ja jatkopiirin ajatuksena on nimenomaan se, että me päästäisiin tutustumaan useamman kerran, vähän eri konteksteissa. Ja sillä tavalla voi tulla myöskin toisista semmoisia erilaisia piirteitä esille ja voi huomata, että hei, toi onkin tosi hyvä tyyppi, että olisipa mukaan tutustua vähän paremmin. Ja tällä jatkopiirissä niin on ne ihmiset, jotka on käynyt jo yhden kerran, olipa kerran sinkkuillassa, niin siitä pääsee jatkopiiriin. Ja siellä meillä on sitten eri teemaisia iltoja. Eli meillä on ollut muun muassa improvisaatiota sinkuille ohjattua, että ammattilainen ollut ohjaamassa meidän iltoja. Sitten on ollut tämmöistä luonteenvahvuustyöskentelyä, muun muassa Jennin ohjauksessa. Meillä on ollut peli-iltoja ja myöskin keskusteluiltoja rakkaudesta ja deittailusta. Eli nämä on sitten semmoisia, että sieltä voisi vähän katsoa, että mikä on semmoinen, mikä itseä kiinnostaa ja resonoi ja mihin itse haluaisi tulla mukaan. Ja tervetuloa mukaan. Ihana, jos näemme myöskin sinua täällä. Olipa kerran sinkkuilloissa.